silmät varisevat, varisevat. Kuuletko kumahdukset puutarhassa? Maa soi kuin valtainen rumpu. Hedelmissä palavat kesäpäivät, homenain kuulossa vaaleat yöt, punaiset tomaatit laulavat. On lihamme aurinko, on lihamme aurinko. Hedelmäin juhla, kypsymisen huone. Hedelmäin juhla, kypsymisen huone. Elovalkeat leimuavat. Kuuletko kumahdukset puutarhassa? Tähän kappaleeseen, tämä on myös seuraava sitten Katri Valan, siis tämä on jännää, tämä siis musiikki alkaa vaan rakentaa itse itseään, kun aloitetaan, eikä meillä ole mitään hajua, mitä tulevan pitää. Tästä mä en löytänyt tuosta mun sekalaista nipusta toista. Mikä se niistä on? Haluatko sä, niin sä pidät sen ja mä soitan niin, ilman. Niin, sä seuraa. Se on Linnulla on hopeameri viimeinen. Joo, joo, kyllä. Vuokot olivat puhjenneet hiuksieni läpi. Tämä on tämmöinen kuolemateema. Okei, laitetaan leiffiä vähän. Joo. Mitäs Jori sanoi siellä takarivissä? Joo. No, ei saa innostua liikaa, mulla on liian paljon testosteronia. Vielä takataskussa. Ei kun missä se onkaan. No niin. Metsään, askel askeleelta ja puut katsoivat voimattomuuttani. Ja yö peitti minut tummalla viitalla.
heräsin. Aurinko poreili kultaisena lähteenä. Aamuusvassa. Vuokot olivat puhjenneet hiuksieni läpi. Ja korvieni simpukoissa solisi linnun laulun hopeamme. Oliko nyt balanssi parempi? Katsotaan, miten löytyy haltiattarien tekstiä täältä. No, ehkä sä muistat haltiattaret. No, mä en sitäkään muista. Siis mehän emme tiedä, me kuulemme sanoja, teemme jotain, ja se meni heti kertakäytöksellisesti pois. Ja ei jättänyt mitään niin kuin kuonaa, vaan ihmeellisiä muistia kuulijakunnille. Siis elämisfenomenologia tässä on ihan eri hänellä ja hänellä ja hänellä, mutta yhteensä se kuitenkin ponnahtaa siitä, mitä ilmassa väreilee. Ja väreilyt on vähän semmoisia, että ne osaa mennä toiselle puolelle ja tulla takaisin eläminen. Ja sitten siksi ne on joskus niin, ne on niin eläviä, että jos koskettaa pari oikeeta, niin silloin menee selkäpiit ja vibreeraa. Kyllä varmaan joku kohta tässä oli selkäpiillinen. Mä luulen. No, seuraavaksi me voitaisiin tehdä haltiattaret. Nyt se joudut olemaan pimenossa, mutta me ollaan tehty. Jos mä en lopeta, niin käy soittamassa kello taas. Sen on hyvä. Joo. Siis viimeinen hän oli se suon haltiaton, väkevän pursun lemua siihen loppuun. No. Kyllä se sieltä tunnistaa sitten. No, täytyy nyt kuunnella ne sanat, kun mä en näe niitä. Eli Katri Valan runoutta tämäkin. Nämä on niin kuin nuoruudessa enemmän oli tämmöisiä luontoteemoja hänellä. Tämä on tässä upealla tavalla mun mielestä yhdistyy tämmöinen niin kuin satumainen maailma ja sitten semmoinen niin kuin henkilökohtaiset luontokokemukset ja veikeä huumori. Kyllä ne sanat on vähän niin kuin, että minä valaan totuudellisesti, että mä tarkoitin nämä sanat.
valaan, että minä tarkoitin sen, minkä siinä lukee, ja ne valaa, että ne, mitä ne valitsee taustaksi tai puuterisokeriksi niin kuin siihen mukaan, ja vielä jotain pippuria, niin että nekin on tarkoitettu ja oikeasti valittuja, valavalittuja. No niin, haltijattaret, Katri Vala. Punaharsoinen haltijatar sanoi. Kauneinta ovat pilvet, kun ne vyöryvät taivaalla, kuin suunnaton lammasmeri tai kiitävät repaleisina huutaen ja ojennetuin siifin kuin harmaat jättiläislinnut. Ja ukkospilvi. Miten ihana se on. Pimenee, metsän takaa nousee, kuin suuren Jumalan sinimusta pää. Jalka salamoina ja jyristä ja tyyninä iltoina. Taivaan rannalla uivat pilvet ruskossa, kuin punaiset lumpeet kultaisen meren rannalla voi tuntea niiden tuoksua. Keltaharsoinen haltijatar sanoi, kauneinta ovat kukat ja perhoset. Jos on kyllin pieni, voi kiivetä kellokukkain teriin. Miten kuultavan sinistä ilma niissä on, kun aurinko paistaa. On ihme, ettei kuole autuudesta kylpiessään kultaisessa pölyssä. Raukein, onnellisin jäsenin. Ja perhoset, luuletteko, että enkelit ovat niitä kauniimpia? Hän oli kovin pieni ja lapsellinen. Siniharsoinen haltijatar sanoi, kauneinta on lähde, jonka pohjalla on valkoista hiekkaa ja puita niin lähellä reunaa, että vesi on aivan vihreä. Siellä täällä kultainen täplä.
vihreäharsoinen haltiatar sanoi. Kauneinta on suo. Sitä ei voi selittää. Liukukaa kerran veneessä mustaa suojokea, kun taivas on himmeän sininen ja kuupaistaa ja suosta nousee usvaa ja väkevänä pursun lemua. Tämä vesi tässä, mikä äänteli, niin meillä oli Portaan nahkuriverstaan taidekesässä tämän kadonnut kappeli improvisaatioesitys. Ja mä sain sellaisen idean siellä, että sen alueen ohi virtaa joki, Turpoon joki sen nimi on. Ja mä sitten piti äänittää aidolla jokivedellä. Mä sen verran huijasin, että mä hain kyökistä ämpäreitä iltapäivällä, kun oli luppuaika. Aamulla käytiin Torron suolla esiintymässä. Leif soitti urkuharmonia ja, niin, ja mä kitaraa ja trumpettia ja sitten oli Petteri Salomaa meidän kanssa laulamassa Sibeliusta ja sitten ja mun suokappaletta ja sitten meillä oli aikaa odotella seuraava operaatio, joka oli tämä kadonnut kappeli, ja siinä vaiheessa mä kävin sitten äänittämässä veden ääniä saunalla, ämpärillä kannoin saunalle aitoa vettä. Nämä nyt tässä kulkee mukana sitten nämä. Vesi ei ollut siis tuolta nyt sitten. Ei ollut Vesijärvestä. Ajatko sinä Liito-oravaa? Katsotaas nyt. Kaikkien eläinten marssi. No joo, se on. Siihen on jopa teksti sulla. No. Kaikkien eläinten marssin tarina on semmoinen, että meillä oli Leifin ja
ja Heikki Nikulan kanssa. Siis Heikki Nikula soitti bassoklarinettia. Meillä oli tämmöinen improvisaatiosessio, tallennussessio Heinolassa 28. päivä toukokuuta. Ja toiseksi viimeinen kappale oli, täällä oli erilaisia sellaisia ideoita mulla, että siis erilaisia eläimiä ja vuoden aikoja ynnä muita, joiden pohjalta me improvisoitiin. Ja toiseksi viimeinen oli sitten Kaikkien eläinten marssi. Ja se on, äänittäjä tokaisi sitten siinä vaiheessa, että nyt alkaa kuulostaa liian epärytmikkäältä ja väsyneeltä tätä ja soittoa, että otetaan yksi vielä ja lopetetaan. Mutta eihän eläimet osaa tahdissa marssia, että yksi jahtaa toista, yksi juoksee henkensä edestä karkuun, mutta silti ne yhdessä yrittää pärjätä marssissa. Mutta mä sitten tuossa pari viikkoa sitten tuli mieleen, että kirjoitetaanpa tästä nyt sitten tämmöinen runo, että miltä se voi näyttää Kaikkien eläinten marssi. Copacabanalla. Eli siellä Heinolassa silloin ei laulettu. Tämä tuli elokuussa tämmöinen runovillitys. No niin, sitten lähtee. Olipa kerran näinkin. 19. päivä elokuuta on tämä kirjoitettu. Olipa kerran näinkin, päättivät eläimet marssia, aivan kaikki, ikiajoilta. Oli karhukaisia, kirppuja, luteita, heinäsirkkoja ja muurahaisia. Kärpänen muisti toki kaverinsa Härkäsen. Ilmassa havisutti historian siipiään liskolintu. Maata pitkin tallustivat pingviinit ja siivettömät ruokit. Tyrannosaurus Rexin kannoilla juoksentoili poliisikoira. Jotkut, kuten valaat, olivat sitä mieltä, että vedestä tulisi paikka paras. Mutta mehiläinen ja kolibri olivat enemmän mielissään kukkainen vedestä. Hyttysten ininäparvi. Puolestaan oli monille riesa, kärsineen tunkemassa ihan kaikkien iholle. Kärsimystä, moista ystävyyttä. Koko joukon hädässä kulki joukko norsuja, mursuja ja mammutteja. Torvien törähdykset ja kumeat ja hieman marssitahtisiksi epärytmikkäät askeltöminä kaikuivat alueella, joka oli koko maailma. Eläimet marssia samaan tahtiin yhteisellä päätöksellä. Eivät oikein. Tahteja oli monia, yhtä ja eri aikaan. Eri paikoissa ja samoissa. Maalla, merellä, ilmassa. Avaruudessa suolla, suossa soilla, soissa
ja soittopaikoissa. Puroissa, joissa, järvissä. Lätäköissä. Viidakoissa, vuoristoissa, ryteiköissä, hetteiköissä, mättäillä nurmilla, tuntureilla, rannoilla ja puiden kannoilla. Eläimet ottivat vallan, voi taivaan vallat ja maan. No seuraavaksi meillä, onko siitä kaksi viikkoa, äkkiä aika menee. Meillä oli sellainen viikonloppu, jolloin päätettiin, että tehdään lasten runoja. Ja todettiin, että mulla oli iso kassillinen lasten runokirjoja kaikenlaisia. Ja ruvettiin miettimään, että me ollaan niin vauhdikkaita, että jos me ruvetaan näitä tekemään tästä läjästä, niin meillä tulee kauhean homma kysyä tekijänoikeus. Juttuja, että meillä tulee kallis lasku vielä, että kymmenet runot yhtäkkiä. No sitten Leif teki pikaisen ratkaisun, että otti paperin eteen ja ei kun tehdään itse. Ja me tehtiin 16 runoa siinä viikonloppuna, ja tämä on yksi niistä. Soitetaanko me sun ja lueeks me mun? Tehdään vanha bussi. No mä ajattelin kyllä, että sitä. Aha, no, mutta haluatko sä lukea sen? Niin, mä ajattelin, että jos mä yrittäisin lukea sen, mikä mä, että mä niinku valallisesti on noitten sanojen takana, että vanha bussi Huutoniemeltä paluussa sliirailee, sylkee kiviä, vapisee konepellillään, niin kuin sinfonia konsanaan äänet sekoittuu. Ruotsin kruunu mielessä, Nokian pörssi romahtaa, kuoreton nakki, nam nam, Vietnam. Ja sitten soitetaan sama. Vanha bussi Huutoniemeltä palussa sliirailee, sylkee kiviä ja vapisee konepelli. Sinfonia konsanaan äänet sekoittuu. Ruotsin kruunu mielessä, Nokian pörssi romahtaa. Kuoreton nakki nam nam, Vietnam. Nam.
Kiitos. Sitten otetaan se toinen uusi. Tämä oli vanha bussi. Sitten on uusi bussi. Uusi bussi. Kierrätysainetta, eväskelmu, paperillinen liian kallis, samettinen liian röyhkeä, kukkainen paras vaihtoehto. Tuulipuiston myrsky leijoille tyrskyy, jytky kuuluu tavaratalojen Finfox EP:iltä. Bla bla, platinat pröystäilee iltaruskoissakin. Kierrätysainetta, eväskelmu, paperillinen liian kallis, samettinen liian röyhkeä, kukkainen paras vaihtoehto. Tuulipuiston myrsky, leijoille tyrsky, jytky, kuuluu tavaratalojen Finfox EP:iltä. Bla, platinat pröystäilee iltaruskossakin. Bla, platinat pröystäilee iltaruskoissakin. Jytky kuuluu tavaratalojen Finfox EP:ltä. Bla, platina. Pröystäilee iltaruskoissakin. No, mennään vielä Segerstamia yksi. Joo, mulla on niin paljon. Niin. Siilipilvinen. Se on kiva. Tai siis se siili. Tänne tekstiä en tiedä, mutta siili oli kyllä. Se oli kuin Strindberg, se katsoi. Ja maalasi niitä pilviä. Hän istui ja katsoi ja se maalasi sen paperin pois. Uusia. Näin teki August Strindberg. Aina uusi. Vapaapulsatiivinen elämys, fenomenologi, silmille, jos niitä kääntää ylöspäin. Katsoi pilviä, valkoisia ja mustia, muodot eläimellisistä roskapöntön sisälmysmäisiin. Siili osti silmälasit, eri väriset, sai psykedeellisen shokin. Auton ryyppy päälle ja pois, pelasti monta siiltä ja hiiltä jalanjäljistä.
sitten nyt kun me ollaan Sibelius heijastuksia tässä, niin tehdään Aleksis Kiven teksti. Nyt mulla ei ole sitä, Leif, sulle, mutta on tuttu. Eli Sydämeni laulu. Aha. Pitäisi olla tuttu. Ja me ollaan harrastettu tällaista tekstin ryöstämistä, että jos voidaan ottaa musiikin lähteeksi runoteksti, mä näytän todisteen, tältä näyttää meidän nuotit. Ja niin, jos voidaan ottaa pelkkä runoteksti, niin silloinhan voidaan aina ryöstää valmiista sävellyksistä tekstiä, siis palauttaa se tavallaan puhtaaksi runoudeksi ilman, että katsotaan siihen sävellykseen, mistä se on tullut kaikkein tunnetuimmaksi. Ja tätä me tehtiin viime viikonloppuna, kokeiltiin kaikenlaisten tekstien kanssa. Tätä ei olla kokeiltu vielä kertaakaan, katsotaan. Mä en ole kuullutkaan. Mä en tiedä mikä Aleksiskin, niin se on, paitsi että tiedät, että se on se Sydämeni laulu, eikö? Kaukana kavala maailma.
jatketaan vaikka Aleksis Kiven tutulla lyriikalla myös Sibeliuksen käyttämää tekstiä, eli Metsämiehen laulu. Terve metsä, terve vuori, terve metsän ruhtinas. Tääs on poika suljas nuori, heisin käyhän voima täys, kuin tuima tunturin tuuli. Metsän poika tahdon alla, sankaryllän kuusiston, Tapiolan vainiolla, karhun kanssa painin lyön ja maailma Unholan jääköön. Metsän poika tahdon olla, sankaryhän kuusiston, Tapiolan vaikolla, karhun kanssa paini lyön, ja maailma Unholan jääkö. Pistää sitten lisää Aleksis Kiveä vielä, kun päästiin vauhtiin. Eli nyt kun on todistettu, että se on sibeliaanista ja oikein, niin sitten voidaan ottaa teksti, joka ei ole Sibeliuksen laulusta tuttu, mutta Aleksis Kiveä kuitenkin, eli makeasti oravainen. Jaha, onko sinulla kaksi paperia?
Ei ole paperia ollenkaan. Se on tuossa. Mut kyllä se on helme, joo. Siis on orava. Joo. Mut ei liito orava. Ei liito orava. Mut saa olla kyllä vähän veikeä. Orava kuitenkin. Kollainen, niin se on liitu orava. Ihan pieni hetki, mä tsekkailen ihan. Eikö se ollut täällä? Ainakin se koskettaa tuohon sävelle. Makeasti oravainen makaa sammal vuotellansa. Sinne päin hallin hammas, eikä metsämiehen ansa ehtineet milloinkaan, ei milloinkaan. Kammiostaan korkeasta katsele hän maailman pyörii. Taistelo hallans monta, havuoksan rauhan viiri päällänsä liepoittaa. Havuoksan rauhan viiri päällänsä liepoittaa. Mikaelo on onnellinen keinuvassa kehtolinnas. Sielläkin kuoravainen armaan kuusen äiti rinnas ja metsolan kantele soi. Saattaa hänet iltasella unien kultalaan. Thank you.
No ehkä me voidaan pistää... Hetken, pistetäänpäs tuosta mun fiilistelytekstiä. Jaha. Tää voisi olla viimeinen tästä sessiosta. Tämä on tosi tapahtumien perustuvaa tekstiä. Tässä voisi olla saukon glissandot luistelu. Oletko koskaan luistellut tulvivan joen jäällä koivikossa? Minä olen joki, oli koukkupommi, ihan totta. Tuollaista nimeä ei uskoisi olevankaan, mutta kyllä vain. Näin on. Lahdessa ja Hollolassa, näillä mailla. Jää on sileää, ja koivujen runkojen ympärillä on ohutta riitettä monissa hennoissa kerroksissa. Tekee mieli riisauttaa, ohut jää kappaleiksi. Siitä syntyisi niin hienosti kilahteleva ääni. Pakkas kirkas. Mutta särkeminen tuntuu kuin hajottaisi taideteoksen. Eihän sellainen käy, vaikka vettähän se vain on. Kohta kevät auringossa sulavaa. Koivujen raidalliset rungot soittavat jännittävää rytmiä, kun niiden ohi kevyesti luistellen liukuu. Rungot lähellä vilahtavat silmien ohi nopeasti. Kaukana näkökulma muuttuu hitaammin ja kaikkea siltä väliltä. Mutkikkaita liikesuhteita, kaikki koettavissa kertalaakista. Tasoja ja liikkeitä on niin monia. Ja valkoiset rungot mustine raitoineen kohoavat läpiään niin ylväinä ja hennon suorina kuin aseteltuna valmiiksi tätä katoavaa näkyä varten. Äänetön liuku, katselupisteen muutos ja tämä kaikki. Sinisen taivaan heijastus jäässä ja kirkas kevään aurinko. Jään äänet luistimien alla ja kaiken maailman risahdukset ja paukahdukset. Ah, miten hienoa se onkaan. Kokeile sinäkin. Koukkupommin tulvajäätä. Kiitoksia, kiitoksia. Kiitos. Ainakin ruokasemmoista.